Alright, sitten mikä on sen jälkeen? Welterweightin jälkeen? Sen jälkeen on just toi lightweight. Lightweight. Se on just nykyään toi Conor, sit Khabib. Eli Khabib, miten se sukunimi? Khabib Nurmagomedov, jotenkin tolleen. Khabib Nurmagomedov. Se on tosi hauska näköistä. Se on hauskan kuulosta, kun jenkit niinku lausuu näitä. Niin Khabib on nykyään niinku the boss siellä. Joo. Ja ennen sitä se tunnettiin, että se oli Conorin. Tai Conor tuli vielä alemmasta painoluokasta, eikö tullut? Joo, Conor oli ennen tuossa höyhenpainosarjassa, eli just tuossa featherweight. Featherweight, joo. Itse asiassa höyhenpainosarja on ainoa suomenkielinen niin kuin painosarja, mitä mä tiedän suomeksi, tiedätkö? Niin, koska tämä kuulostaa niin hauskalta. Joo. Mutta siis niin kuin Conor oli ennen tuossa höyhenpainosarjassa, mutta sieltä niin kuin voitti sen höyhenpainosarjan mestaruuden, jolloin siirtyi sen jälkeen lightweightiin, missä Khabib on nyt. Mm. Ja niin, eli siellä varmaan tunnettu on just nämä Khabib ja Conor, nämä kaksi kaveri on tunnettuja lightweightteja. Mm. Ja molemmat on oikeastaan omalla tavalla niin kuin legendoi. Joo, että molemmat on tehnyt nimensä itsellään. Mm. Ja jotenkin se on tosi hauskaa, että UFC:ssä luulisi, että kaikki kiinnostaisi raskas sarja, kaikista eniten. Mutta kaikista eniten ottelut, mitä katsotaan, on ehkä tuon höyhen sarja ja se sarja sen jälkeen. Joo, siis nykyään tyyli katsotumpi sarja on mun mielestä just toi lightweight, kun se on niinku kiinnostavin sarja tällä hetkellä. Mm. Kaikki ne draamat, mitä siellä on. Ja kaikki nämä uudet äijät, jotka niinku uudet ihmiset, jotka nyt seuraa. Uusi niinku sukupolvi. Joo, uusi sukupolvi ja tälleen, jotka nyt aloitti seuraa. Niin kuin etenkin UFC, niin just tuli Conor ja Khabibin kautta, jos silleen katsoo, että just tuli Conor ja Khabibin kautta. Miksi sä luulet, että on silleen, että ihmiset katsoo näitä sarjoja eniten? Mulla on teoria siihen. No siis mun mielestä just sen takia, että tässä sarjassa on enemmän draamaa, tässä niinku painoluokassa on enemmän draamailua, ja siis niinku siellä on Conor on yksi niinku kiinnostavimmista henkilöistä. Mm. Se on silleen, se on niinku Kim Kardashian niinku UFC:ssä, tiedätkö? Kaikki haluaa tietää, mitä se elämässä tapahtuu. Se on silleen, että ne, jotka rakastaa sitä, ne katsoo sen ottelut, ja jotka vihaa sitä, ne katsoo sen ottelut. Ne haluaa nähdä, että se hävii. Se on silleen. Mm. Et siksi on niinku esimerkiksi Conor ja Khabibin ottelu oli isoin ottelu tähän mennessä. Mm. Sitä ennen hän oli heavyweightissa Brock Lesnar. Niin Brock Lesnar oli ennen niinku UFC:n vähän niinku nykyinen Conor. Mm. Voidaan sanoa sillä tavalla, että hän toi rahaa UFC:lle. Ja, sen takia niitä ei kiinnostanut katsoa sen steroidileveleitä, vaan tekee rahaa. Ja se on silleen, että Brock Lesnar oli silleen, että siihen aikaan Brock Lesnar toi niitä katsojia, niin kuin ne, jotka on nykyään tosi pitkään UFC-faneja. Niin, vanhoja show-wrestlingin faneja. Ja tavallaan Brock Lesnar toi ne tähän, tähän maailmaan. Että se oli silleen, että nykyään se on Conor. Ja siksi niin kuin jengi katsoo lightweightia tosi paljon. Ennen katsottiin tosi paljon heavyweightia. Kaikki halusi katsoa Brock Lesnarin otteluja. Mm, Sitten yhdessä vaiheessa oli toi middleweight, kun Anderson Silva oli tosi iso hitti. Niin, se oli myös sitä YouTube-aikaa silloin, kun YouTube alkoi niin kuin yleistyä. Ihmiset katsoi enemmän, niin sitten näki aina niitä Anderson Silva. Mäkin olen nähnyt ennen kuin mä aloitin niin kuin katsoa tässä viime vuoden lopussa, niin ennen sitä mä tiesin, että Anderson Silva. Tai en tiennyt ehkä sitä nimeä, mutta mä olen nähnyt ton tappelun. Koska se on niin erikoinen, kun tappelee. Se on silleen, että niin kuin silloin, kun Anderson Silva oli hänen parhaimmissa ajoissa, niin silloin Anderson Silva, mä muistan, miten hän tanssii kesken ottelut. Se oli perus silleen, että oli tosi nöyrä kaveri, mutta sitten kun meni ottelee, niin silloin, tiedätkö, se on tavallaan show, tiedätkö, jengi tulee katsoa. Se on vähän niin kuin sirkus, mitä me halutaan nähdä. Sirkushuupia. Ja se on silleen, että mitä hauskempi siitä ottelusta tulee, sen enemmän jengi tykkää siitä. Niin sitten Anderson Silva piti siitä huolen, että puhui siellä, siellä ottelijan kanssa ja sitten tanssi siellä. Tällainen, että se oli se pisti sen niinku, se antoi sen sydämen sille koko hommalle. Mutta se mitä mä tykkään Anderson Silvasta, että Anderson Silva on silleen itse sanonut joskus, että et se ei tee mitään näitä, niinku totta kai rahan takia, mutta se tekee enemmän sitä tämän takia, et koska se rakastaa, Anderson Silva oikeasti rakastaa tätä lajia. Ja se on nyt, eikö se ole vanhempia tyyppejä, jotka vieläkin harrastaa tota, tai niinku ottelee? Joo, siis kella Anderson Silva on nyt joku 42-43, tässä tuli 38-40-kymppisen jengi menee eläkkeelle tossa lajissa, mutta Anderson Silva oli sille, että ei mä haluun jatkaa, mä haluun jatkaa. Mm.